Moi, mä oon Pasi, 40 keskusasentaja Kauhavalta. Olen töissä Tampereen keskustekniikan Kauhavan kokoonpanotehtaalla. Tästä se päivä taas alkaa. Katsotaan tuolta tietokoneelta nopeasti viimeisin muutos keskukseen, joka on muuten Euroopan johtavan konevalmistajan uusin ja tehokkain malli. Kilpailu on kiristynyt joka alalla. Kustannukset pitää saada alas työn jäljen siitä kärsimättä. Sähköjärjestelmät on suunniteltava laadusta tinkimättä. Tehdään tämä muutos tässä nyt ja heti, niin saadaan tuote eteenpäin. Ja tehdäänhän me myös laitteen tarvitsemat ulkoiset kaapeloinnit samalla kertaa. Käydään nyt morjestamassa asiakasta ja katsomassa kuinka hommat siellä oikein sujuu. Me ollaan asiakkaan kanssa vähän niin kuin samaa perhettä. Kun tuntee asiakkaiden tarpeet ja omat tuotteet, niin laatu ja toimitusajat pitää. Kyllä sellaisella meiningillä on kaikki sitten tyytyväisiä. Tämä on sitä lean managementtia. Tehdään oikeat asiat oikeaan aikaan ja oikeassa järjestyksessä. Ei sählätä turhia. Tuotteet toimivat ja läpimenoajat lyhenevät. Asiakas voittaa aina ja on tyytyväinen. Vois sanoa, että mä oon vähän niin kuin teillä töissä.